Hyvää iltaa ja tervetuloa urku- ja laulumusiikin iltaan. Ah, tiesi usko haltuun Herran. Ja meillä on täällä musisoimassa Olli Kinnunen, urut ja laulu. Ja minä sitten säästän noita yksin lauluja. Ja varmaan olette ottanut käsiohjelman. Ja myöskin siinä on kolme yhteisvirttä, että myöskin virsikirjat teillä varmaan on. Ja Olli kertoo vähän tästä illan kulusta. No niin, ensinnäkin kiitoksia Utajärven seurakunnalle kutsusta tulla tänne soittamaan ja laulamaan. Mielelläni vastasin tähän kutsuun ja ajelin tuolta Kajaanista. Olen siellä Kajaanin seurakunnassa kanttorina ja ollut nyt kohta 6 vuotta Kajaanissa. Tästä ohjelmasta ajattelin muutaman sanan sanoa. Teillä on tämä kirkon juhlavuosi nyt käynnissä täällä, niin kaunis, mukavasti soiva kirkko. Niin ajattelin, että tähän sopii tämä. On riemu, kun saan tulla sun Herra temppelis. Polvesta polveen täällä soi ylistyksesi. Tämänkin kirkon elinaikana on monet sukupolvet tässä kirkossa istunut ja laulanut. No sitten siellä mennään eteenpäin ohjelmassa. Jotakin muutamia nostoja vaan otan täältä, niin tuolla on Feike Asman fantasia Ah, tiesi usko haltuun Herran, jonka mukaan sitten nimesin myöskin tämän koko illan. Tämä Feike Asma on hollantilainen urkuri, säveltäjä ja 1900-luvulla sävellettyä musiikkia, mutta semmoista jo ensi kuulemalta helppoa ymmärtää ja helppoa kuunnella kaunista musiikkia. Sitten konserttiohjelma ei ole mikään, jos ei ole edes yhtä muutosta, ja nyt se tulee se yksi muutos. Tuo urkukoraali Nyt kiitän riemuiten vaihtuu minun sovitukseen Kaitse Jeesus paimen hyvä virrestä. Tämä oli Anna-Mari kanttorin toive, että soittaisin tämän täällä, ja pikkusen epäröin sitä etukäteen, että miten se toimii näin pienessä kirkossa, mutta sitten kun tulin tänne harjoittelemaan ja kokeilin sitä, niin huomasin, että toimiihan se, tämä on niin kivasti soiva kirkko. Ja sitten täällä on improvisaatio annetusta virsiteemasta, niin siinä kohtaa ohjelmaa sitten Anna-Mari on valinnut minulle virre, jota minä en vielä tiedä. Hän antaa se sitten siinä kohtaa minulle ja minä improvisoin sitten siitä. Tervetuloa. Minä kiipään tuonne parvelle, niin sitten aloitellaan. Thank you.
Pyydän Olli sinua tulemaan tänne alas kuorialueelle. Kun me suunnittelimme tätä kirkon 260-vuotisjuhlavuotta, tuntui hyvin luontevalta, että jossakin vaiheessa juhlavuotta voitaisiin järjestää urkukonsertti. Tänään olemme saaneet nauttia kaunista urkumusiikista ja myös laulusta. Lämmin kiitos Olli sinulle ja kiitos myös Anna-Mari Kanttorille. Annetaanpa tässä oikein. Kansankielessä puhutaan usein improvisoinnista. Monia asioita joudutaan improvisoimaan, kun ei ole oikein täyttä varmuutta, että mitä pitäisi tehdä tai miten pitäisi toimia. Sinä olet ihan opiskellut tätä improvisointia ja tänään olemme saaneet kuulla, että toden totta, sinulla on muun muassa siihen erityisen paljon lahjoja, taivaissa antamia lahjoja soittamiseen, laulamiseen. Aivan huikeita improvisointeja olemme saaneet tänäänkin kuulla. Kiitos Olli tästä illasta, kiitos musisoinnista. Tämä on ollut hyvin tärkeä ilta meille Utajärvisille kirkon juhlavuonna. Ja ainakin itse olen kokenut, että tämä ilta on ollut semmoinen erityinen hiljentymisen ja rauhoittumisen ilta. Monella tavalla hoitava ilta. Utajärven seurakuntana haluamme toivottaa Olli sinulle työhösi ja palveluksesi edelleen hyvää Jumalan siunausta ja varjelusta. Tuntuu mukavalta, että tämmöinen yhteys Utajärven ja Kajaanin välillä on tätäkin kautta olemassa. Niin kuin olemme tänään jo saaneet kuulla, Olli on Kajaanin seurakunnan kanttorina ja itselleni Kajaanin seurakunta ja Kajaanin kirkko on luonnollisesti hyvin, hyvin tärkeä ja rakas. On se minun lapsuuteni seurakunta ja siellä myös lapsuuteni kirkko. Ja kiitos oli myös siitä, että tänä kesänä olit palvelemassa myös meidänkin perhejuhlassa siellä Kajaanin kirkossa. Kiitos. Siunattua syksyä ja työn iloa edelleen. Pienenä muistona tästä illasta haluamme luovuttaa sinulle juhlivan kotikirkkomme kynttilä, 260-vuotisjuhlavuoden kynttilä. Kiitos myös minun puolesta. Oli kyllä ihan huikeaa musisointia ja tuntia vartti. Siinä tuli aika monta nuottia soitettua ja laulettua. Suuret kiitokset. Minäkin olen